No millä tavalla se sinua muka häiritsee? No, sattuu vai häiritsee? Miksi meille pitää nyt olla tässä jotain erityistä hyötyä? No, Fenja, kenet sinä valitset? En ketään. Mutta jos te ajatte kissan ulos, niin lähden minäkin pois. Se on väärin, etteivät te anna minun pitää sinua. Lähdetään pois. Minä vaan erään professori Humila, joka tutkii eläinten kieltä. Mikä sinun nimesi on? Musti, ihan tavallinen koira. Ja hän kirjoitti aina sanat kirjaa. Saapasjalkaiset kissan kielistä. Eli jos ymmärtäneet, olen postelioni Petskin ja minun täytyy tuntea kaikki. Mitä tehdään? Mutta mistä otetaan rahaa? Ei tässä ketään ruveta myymään. Mitä? Lähdetään etsimään aaretta. Setä. Kissa. Ja koira. Sinkkolan kesäteatterissa. Ensi ilta. 4.7. Nähdään täällä.